Hei, nyt on aika tehdä Kesä on tullut Korsoon video vuodelta 2017. Ja tänään tosiaan on päivä 6. kesäkuuta ja kello 12.36. Eli me olen tässä nyt samassa paikassa, missä eilen kuvattiin se Vaaramerkin testausvideo. Ja tosiaan se hälytin oli siis tuolla noin ylhäällä. En siinä siis kauheasti kertonut siitä, tai siis en kertonut ollenkaan siinä videossa puhunut mitään. Koska sen tarkoitus oli olla vain sellainen pieni ääni, tai pieni ja pieni ääni. Oli se aika kova ääni itse asiassa ja se kaikui myöskin tää ympäriinsä. En tiedä missä, kuinka tiheässä niitä kaiuttimia on. Kun mä yritin etsiä, niin mä löysin kyllä Helsingin kartoista sellaisen, että kerrottiin missä niitä väestöhälyttimiä on, mutta ei löytynyt Vantaalla sellaista. Mutta se mä ajattelin tiedä, että tuolla on tuo kaiutin ja sitten mä epäilin, että tuolla vesitornin päällä saattaisi olla. Mutta en ole ihan varma siitä. Eiköhän lähdetä siis tuonne päin sitten. Vähän kuvailemaan kesäistä Korsoa. Tosiaan siis vihreät lehdet, ei lunta, aurinko paistaa. No, olikohan muita? No ne ainakin ovat ne kriteerit. Kesä on tullut Korsoon videoon. Ja se oli aika... Terve! Niin tosiaan, se oli hyvä, kun mä sain kuvattua sen väestöhälytin videon. Mulle siis tuli mieleen siinä, kun tuli uutisvahtiin ilmoitus, että television kokeiluvaaratiedote. Sitten mä muistin, että 12 tulee se. Ja niin siitä sitten sinne kouluun. Eilen oli vähän pilvinen päivä. Mä olisin toivonut eilisellekin tällaista aurinkosta, mutta... Pilviä näyttää olevan täälläkin vähän, mutta vielä on aurinko toisessa suunnassa ihan aurinko paistaa. Täällä työmaa. Minä tässä nyt sitten valitin tällaisen vähän erilaisen suunnan tällä kertaa. Minä tuossa mietin sitä reittiäkin valmiiksi. Kuvataanpas pieni nopeutus tästä. Täällä on nyt myöskin kesäisen lämmintä. 20 astetta suunnilleen ja tällainen sää sitten. Nyt seuraavaksi mennään sitten tuonne Kulomäen tielle, koska meillä on siellä yksi näytettävä juttu sieltä. Voi verrata tuohon vähän aikaisempaa. Itse asiassa on juuri sieltä Turku-videosta. Taas näitä värinöitä. Näköjään tämä puhelin värisee siinä samalla sitten, kun vaikka olisi kamera päällä ja tulee ilmoitus. Eli tämä. Turku-videossahan tämä laahtera ei ole läheskään näin paljon kasvanut. Laitan siihen kuvan tuohon nurkkaan vaikkapa. Siitä, että miltä se silloin näytti tämä laahtera tässä. Että se on sellainen hyvä vertailukohde, mistä näkee, että kesä on tullut. Marimatikauta tuolla alhaalla. Näin suunnilleen mentiin siinä bussilla. Silloin tuosta noin. Ei menty mulle kauhean kovaa. Tässä oli ruuhka meneillään. Niin vähän pysähdeltiin välissä ja tällä lailla. Tästähän mä kuvasin silloin joskus talvella, tai oliko se? No talvella se nyt oli, niin en muista kuukautta, mutta tästä alas tänne kuvaa ja sitten tuonne toiselle puolelle. Meidän se näyttää toiseltakin puolelta, mutta tässä on vie välissä, niin se voi mennä yli. Joo, eiköhän jatketa eteenpäin. Täällä lentelee näitä hoikukan siemeniä nyt ympäriinsä. Eiköhän mennä tästä alas ja lopettaa video kohta. Sitten katsotaan vähän tästä. No niin, nyt on sitä kuvattu tämän vuoden kesä on tullut Korsoon. Syksyllä. Sitten taas syksy on tullut Korsoon ja näin. Viime vuonna asia ei tekemättä, mutta tänä vuonna yritetään sitten uudestaan. Ja... Täällä on. Juna meni tuolla. Eli kiitos kun katsoit tämän kesä on tullut Korsoon videon. Hei hei!